and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster. Täällä on kaksi peittiä, täällä on kaksi peittiä. Okei, ne tietää missä mä oon heti rupes poraa. Planting close the mine. Täyskräkki tuli toiseen. Requesting close air. Target marked. Copy that. Phoenix 2-3 is on station. Strike inbound. Good effect on target. Move to the safe zone. Only 5 left. Kaksi tiimiä. Vedessä on äijä mun alapuolella. Okei. Mä tarvitsin leittiä vaan. Okei, merkka. Se oli downis. Se voi olla meidän alapuolella. Mä luulen, että se on meidän alapuolella. Jos tää menee silleen, että kutistuu vaan toi kaasu, niin mulla on 3 gasmaskia. Tarvitsä gasmaskia? En. Mulla on kultainen. Se on maan alla. Ei oo! Kerran. Siellä oli hyvä rotetti oli siellä. Tämmönen loopikämpi peli.